Tervetuloa tutustumaan Poliittisen valokuvan festivaalin 2024 valokuvaajiin ja taiteilijoihin. Tänä vuonna tämä festivaali järjestetään 6. kertaa ja se perustettiin 10 vuotta sitten 2014 Helsingissä, jossa se edelleen toimii. Ja tällä kertaa tämän festivaalin teema on diagnoosi. Mä oon Iiri Poteri, mä oon kuvataiteilija ja sitten mä myös työskentelen tämän festarin viestinnän parissa. Ja seuraavaksi minulla on ilo keskustella elokuvan tekijän, taiteilijan ja kirjailijan August Joensalon kanssa. Ja me keskustellaan hänen uudesta videoteoksesta F64.8 muu sukupuoli-identiteetin häiriö, joka on tulossa festarille esille ensi vuonna, tai siis 2024. Joo. Moi August, kiva, Moi. että sä pääsit tekemään tätä haastattelua. Haluaisitko sä eka vaikka esitellä ittees, että mä kerroinkin tuossa jo, että sä oot elokuvan tekijä ja taiteilija ja kirjailija, mutta ehkä sä voisit avata teemoja tai aiheita, joiden parissa sä työskentelet. Mm. No ehkä lyhyesti mä voisin sanoa, että tällä hetkellä mä työskentelen lähinnä niin kuin mun oman yhteisön parissa, ja se on lähinnä niin kuin queer- ja trans-yhteisö, ja siitä näkökulmasta mä oon tehnyt paljon kaikenlaisia, niin kuin viime aikoina paljon niin kuin sukupuolen moninaisuuteen liittyviä teoksia. Ja mua kiinnostaa just nyt tosi paljon tehdä mun ystävien ja läheisien ja rakkaiden kanssa kaikenlaisia erilaisia projekteja. Kuulostaa hyvältä. Ja sitten varmaan nämä on aika omakohtaisiakin nämä teokset, että ainakin nyt tämä F64.8 muu sukupuoli-identiteetin häiriö on omakohtainen videoteos, joka Joo. kyseenalaistaa, miten muun sukupuolisuus ja transsukupuolisuus määritellään Suomen laissa tällä hetkellä. Ja tässä teoksessa nähdään 2 tällaista poikkeavaa tai suhtautumistapaa transsukupuolisuuteen. Et siinä Zoomin välityksellä sä keskustelet sukupuoli-identiteetin tutkimuspolikliniikan, eli Transpolin työntekijän kanssa, ja sitten myös keskustelet sun kumppanin kanssa samalla kun täytät tällaista Transpolin lomaketta. Miten sä päädyit tekemään tätä teosta ja valitsemaan tällaisen niin kuin 2 näkökulmaa niin kuin tähän aiheeseen? Mm. No, tämä on siis oikeastaan, tämä on lähtenyt siitä, että mä olen lähtenyt tekemään pitkää dokumenttielokuvaa aiheesta, ja mä oon tehnyt sitä nyt 2 vuotta ja mä jatkan sen tekemistä edelleen. Ja sitten me ollaan sitä varten kuvattu tosi paljon erilaista materiaalia. Ja sitten mä oon niitä materiaaleja pystynyt käyttämään tässä teoksessa, joka on siis siitä täysin niin kuin erillinen teos, mutta koska siinä elokuvassa on tavallaan ihan erilainen rakenne ja näkökulma, niin mä oon pystynyt tässä käyttämään tämmöisiä vaikka pidempiä pätkiä ja muita. Ja se ajatus on lähtenyt siitä, että mä oon ajatellut, että mä oon todella spesifissä asemassa, kun mä oon elokuvan tekijä, joka käy läpi tätä transpoliprosessia. Ja mä oon kokenut sen alusta lähtien jotenkin. No, ensin mä oon kokenut sen semmoiseksi joksikin omaksi työkaluksi, että no mä itse selviän paremmin tästä väkivaltaisesta prosessista, jos mulla on joku tämmöinen aktivismi, työkalu, kuten mun oma niin kuin praktiikka, miten mä pystyn käsittelemään jostain toisesta kulmasta, että mä pystyn jotenkin etäyttää sitä väkivaltaista prosessia itsestäni sen kautta. Sitten mä huomannut, että no ehkä se ei toimi ihan noin, että kyllä se osuu silti tosi niin kuin syvälle. Mutta sitten mä oon ajatellut, että no ehkä se on silti mun niin kuin velvollisuus ja senkin lisäksi myös tosi mielenkiintoista vaan, että mä pystyn tekemään tolleen, että mä dokumentoin sitä omaa prosessiani. Ja sitten mä oon myös huomannut niin kuin tavallaan tämän teoksen tekemisen kautta, koska tämä on kuten sanottu, tämä on tosi erikoisen elokuva, joka keskittyy ehkä enemmän mun yhteisöön ja niin kuin mun omaan niin kuin ajatusmaailmaan. Ja tämä taas keskittyy vaan niin kuin tosi selkeästi silleen, ilman mitään dramatisoivia niin kuin työkaluja siihen, että mikä se prosessi on ja miten se toimii. Niin mä oon niin kuin tajunnut sen, että miten niin kuin
tärkeää ja niin kuin voimakasta se on vaan, että mä vaan näytän pätkän, Mm. mikä on silleen, tämä on se juttu, Mm. mikä pitää käydä läpi, koska siitä on, niin kuin, siitähän puhutaan paljon ja siitä on niin kuin, yritetty jotenkin ylittää sitä uutiskynnystä tosi paljon, että miten väkivaltainen se transpoliprosessi on transihmisiä kohtaan, ja sitten siitä ei tavallaan ole ikinä syntynyt semmoista niin kuin, raivoa tavallaan julkisesti, mikä mun mielestä siitä pitäisi syntyä. Ja sitten mä toivon, että ehkä tämä tavallaan se, että mä vaan näytän, että miten se menee, niin toivottavasti voisi herättää siitä jotain keskustelua. Tämä on aika pitkä vastaus. Ja Ei se sitten se mitään. toinen materiaali tavallaan on siinä tosi vahvasti sen takia, että se niin kontrastoi sitä. Niin sä meinaat Ää, sitä sun kumppanin kanssa joo, keskustelua, joo. joo. Että siinä sitten näytetään tavallaan, että miten niin, no miten me käsitellään sitä aihetta tai ihan mitä tahansa yhteisön sisällä. Se on myös ehkä joku keventävä elementti, että se ei olisi niin heavy, koska se on aika heavy se Mm. 10 minuutin pätkä. Joo, mä oon samaa mieltä, että kun mä katoin sitä, niin siinä tuli samaan aikaan, niin kuin, tai siitä tuli aika ahdistunut olo, kun sitä katto. Joo. Sitten musta olisikin kiinnostava kuulla, kun sä sanoit tuosta, että sä haluat tuoda näkyville sen prosessin. Ja sitten siinä tuli, kun mulle ei esimerkiksi ole niin tuttuja niin kuin tämä sukupuolen vaihdosprosessi, niin kuin, että mitä se käsittää ja sun muuta, niin sitten mä olisin halunnut kysyä siitä lomakkeesta ja sitten siitä, se oli ilmeisesti joku ehkä haastattelu tai että mitä ne oli ne tavallaan ne tilanteet, mihin katsojana tulee, että Mm. koska niissä molemmissa tuntuu, että tavallaan sä henkilönä ja sitten toisaalta se tilanne oli ristiriidassa, että siinä oli, sä olisit toivonut, että mennään keskustelua tavallaan eteenpäin kohta kohdalta, mutta sitten tämä transpolin työntekijä jotenkin, se tuntui vähän, että hän halusi käydä jotain sellaista terapiasessiota tai jotain erityyppistä niin kuin, systeemiä. Ja sitten Joo. sanoin se lomake, niin musta se oli hauska, että siinä alussa tavallaan, että sille vähän naureskellaan, että se on niin utopistinen, mutta sitten myös se jäi ehkä vähän epäselväksi, että oikeastaan mikä se on, mitä se yrittää, se lomake, mikä lomake se on. Mm. Joo. No ensinnäkin mä sanoin, että mä lisäsin, koska sä oot nähnyt version siitä Niin. teoksesta, niin mä oon lisännyt siihen tavallaan siihen alkuun semmoisen tekstiplanssipätkän, joka avaa vähän enemmän sitä, että mikä se prosessi tulee tai on, mikä pitää Okei. käydä läpi. Niin se varmaan selkeyttää sitten myös katsojalle, joka katsoo sitä lopullista teosta, että miten se etenee. Öö, ja joo, sitten se lomake on, se on siis semmoinen, siellä pitää täyttää niin monta lomaketta, mutta ne on siis periaatteessa, mä luulen, että se ristiriita syntyy siitä, että he kokee, että heillä on tosi tärkeä tehtävä, että he suojelee niin kuin ihmisiä öö, joltain kammottavalta, mikä on se, että jos sä teet, niin kuin, mitä se korostaa se hoitaja siinä monesti, että niin kuin, mitä sanaa se käyttää? Peruuttamattomia niin kuin, muutoksia. Että Joo. se ristiriita tulee siitä, että he kokee olevansa portinvartijoita, mitä he onkin, ja he kokee sen tehtävän todella tärkeäksi. Ja me transihmiset koetaan, että meidän pitäisi saada päättää meidän omista kehoista, kuten kaikkien siis ihmistenkin, tai silleen vaikka siis ihmiset saa, että jos joku menee niin kuin, vaikka plastiikkakirurgille ja haluaa suurentaa rintoja, niin se on ihan fine. Kelaa, jos ennen rintojen suurennusta pitäisi käydä läpi sellainen prosessi, missä oot sä nyt varma, oot sä miettinyt nyt tämän sun sukupuolen, ja miten sä koet nämä sun rinnat nyt, kun sä harrastat seksiä, niin se tuntuu sille aika absurdilta, että mä toivoisin, että se nähtäisi jotenkin niin kuin samalla tavalla, että mistä on tullut semmoinen idea, että joku random cis-sukupuolinen hoitaja, jolla ei ole minkäänlaista koulutusta tai käsitystä transsukupuolisuudesta, vai joka on kehittänyt sen tämmöisten lomakkeiden ja lappujen perusteella, mitkä sille on annettu ja mitkä on tosi vanhentuneita, niin saa jotenkin toimia tuommoisessa portinvartijaroolissa ja selvittää sitä, että onko mun sukupuolikokemus tarpeeksi pysyvä, että mä voin saada ne hoidot, mitä mä oon halunnut niin kuin monta vuotta. Ja sitten
No toinen ristiriita, mä olen siis henkilökohtaisesti myös sitä mieltä, että se voisi olla niin kuin leikkikenttä, että joku hormoni tai mikä tahansa voisi olla tavallaan, että no hei, mua kiinnostaa kokeilla jotain testosteronia tai jotain, niin hei, mä kokeilen. Että sen Mm. ei tarvitse olla jotenkin niin dramaattista, että siihen liittyy paljon jotain semmoista niin kuin todella fasistista ajattelua, mikä niin kuin sukupuoleen ja sukupuolirooleihin ja ilmaisuun ja ulkonäköön, niin kuin, että sitä ei voida, niin kuin, että se on niin kuin kauhein asia ikinä, jos vaikka no sitten tajuukin, että no itse asiassa mä oonkin nainen, mutta sitten näyttääkin vähän maskuliinisemmalta tai jotain. Joo, mulla on Ähm, kaksi ajatusta tähän liittyen. Mä kans jotenkin yritin miettiä, että okei, että mistä mä saisin kiinni tavallaan, että mikä se kokemus voi olla, että miksi se tuntuu niin järjettömältä. Niin mulla tuli mieleen, että jos mulla olisi esimerkiksi vaikka joku ihottuma, ihan normaali ihottuma, ja menisin lääkäriin ja sanoisin, että tämä on tosi niin kuin kipeä ja että mä en pysty niin kuin elämään tämän kanssa, ja sitten se alkaisi kyseenalaistaa mua, mutta kuinka kipeä se on? niin, jep. Joo, se on kyllä Minkälaisissa varma. tilanteissa? Niin, aivan. Ja Ja sitten entä jos sun elämä ilman sitä ihottumaa onkin sit hirveetä? Ja sitten se on mm, mun lääkärin vastuulla, että mä annoin sulle nämä hoidot. niin, kyllä. Mitä Jep. sitten? Jep, tai kuinka paljon myös niin kuin lääkärit myös aika paljon arvailulla myös muutenkin hoitaa myös joita. Että musta tuntuu, että mä oon saanut monia antibiootteja peräkkäin ja se tuntuu vähän siltä, että noit kokeillaan vaan, että toimiiko tämä. Jep, jep. Sitten sen lisäksi itse asiassa mitä mä halusin kysyä oli tästä, kun tämä festarin aihe on diagnoosi ja sitten tämä sun teos aika läheisesti myös liittyy jotenkin siihen. Ja mä aloin pohtia myös, että mitä jos niin kuin sukupuolen korjaus ei nähtäisi niin kuin tällaisena, mitä se oli, identiteetin häiriönä niin kuin, tai tällaisena Mm. diagnosoitavana sairautena, vaan me nähtäisiin jotenkin sellaisen sukupuolen moninaisuutena. Ja Jep. mutta sitten mulla tuli semmoinen mieleen, että, no, että voisiko se sitten pelkästään, niin kuin, voisiko se olla palvelu, niin kuin ostettava palvelu, mutta sitten toisaalta, kun se on tällä hetkellä tämmöinen diagnosoitava sairaus, niin kuin lääkäri, niin kuin tuolla terveydenhuollossa ja sun muuta, niin silloin myös, niin kuin mitä ainakin tässä teostekstissä puhuttiin siitä hoitotakuulaista, että Suomen valtio on myös velvollinen tavallaan tarjoamaan Jep. sitä hoitoa ja että ei kaikilla ole varaa ostaa vaikka jotain palvelua tai että sitten mä mietin, että mitä sä ajattelet niin kuin diagnooseista ylipäätänsä tai Mm. diagnoosista. Tässä festarissa paljon ehkä sitä katsotaan, että sillä voi olla kaksi puolta, niin kuin, että se voi näyttäytyä niin kuin, ovia sulkevana tai rajoittavana, tai sitten se voi niin kuin tarjota mahdollisuuksia riippuen siitä, että kuka ne tavallaan määrittelee sitten, että minkälainen diagnoosi on oikeanlainen. Tai... Jep. Mm, Niin, toi on tosi vaikea ja laaja kysymys, koska se on niin, niin kuin, monisyinen juttu, että joku niin kuin vaikka autismi tai ADHD-diagnoosi, että miten siitä voi yksilölle olla hyötyä elämässä, mutta miten se myös voi vaikka estää tosi monia mm, työtilaisuuksia, koska mm, työnantaja saattaa nähdä niitä. Ja sitten se voi olla sama juttu tässä, että se on niin kuin tosi henkilökohtainen asia, mikä voi myös, niin kuin, tai se on aika raju, että mulla on nyt toi niin kuin muun sukupuolisuuden häiriödiagnoosi, mikä, jos mä mm, haen joihinkin, en mä tiedä, että se saattaa olla niin kuin näkyvillä ihmisille tavallaan mun lääketiedoissa jotenkin avoimena, että niin kuin, että jossain ideaali-utopistimaailmassahan me mentäisiin lääkäriin ja sanottaisiin, että mä tarviin nämä jutut, ja sitten se olisi niin kuin valtion tukema palvelu, mm, koska se on tavallaan no, helpoin tapa perustella sitä niin kuin tosi tärkeänä tarpeena on katsoa vaikka jotenkin transihmisten jotain itsemurhatilastoja tai väkivalta, niin kuin, väkivallan kohtaamisen tilastoja tai mitä tahansa. Et jos ei tavallaan usko sitä, että me sanotaan, että me tarvitaan nämä jutut, mm. että nämä on niin kuin henkiä pelastavia, nämä on niin kuin oikeasti todella tärkeitä juttuja, niin sit voi katsoa vaikka tuommoisia tilastoja. Että kyllä sen pitäisi olla tavallaan niin kuin myös tuettu, ettei se olisi jotenkin, että no, jos sulla on rahaa Mm. ostaa tämä palvelu, niin sitten sä saat sen, että ei se voi mennä niinkään. Mutta kyllä Tai se se, diagnoosi siinä on niin kuin tavallaan turha niin kuin mun näkökulmasta, mutta mä ymmärrän sen tavallaan tässä yhteiskunnassa, miksi se on
tarpeellinen, mutta ehkä se voisi olla vaikka joku silleen transsukupuolisuus, eikä se identiteettihäiriö. Se on aika iso ero siinä. Niin, ihan totta, ihan totta. Ja sitten myös, no ehkä sitten ei, kun että jos olisi tavallaan ostettava palveluja, niin jolla on varaa, niin ostaisi sen, mutta sitten käsittääkseni myös, koska siihen hoitoon on niin vaikea päästä ja se kestää niin pitkään, niin osa alkaa tavallaan itse tekemään sitä sukupuolen korjaushoitoa Mm. etsimällä itse tavallaan niitä hormoneja muualta kuin sitten tavallaan sieltä Yeah. terveydenhoidon systeemin kautta, joka mä en tiedä, miten sä näet sen, mutta jotenkin mulla on semmoinen olo myös, että se voisi olla niinku turvallisempaa myös sieltä terveydenhuollon kautta. Ehdottomasti. Ja mäkin olen tehnyt niin, ja tosi monet mun läheiset tekee niin, että Mm. sitten on pakko hankkia ne hormonit jostain muualta aluksi, kun niitä ei saa sieltä. Ja transpoli suhtautuu siihen myös tosi huonosti, tai että mäkin olen sanonut suoraan, että mä käytän jo hormoneja, että ettekö te voisi vaan kirjoittaa sitä reseptiä, että voisitte tavallaan, että mä saisin mennä sinne verikokeisiin ja muuta, että sitten pitää maksaa, ja sitten se on tavallaan itse joutuu maksaa kaikista niistä, että sä tsekkaat ne hormonitasot ja muuta. Mm. Ja sitten varmasti osalta jää tsekkaamatta. Mutta toisaalta kyllä mä uskon siinä myös semmoiseen niin yksilön vastuuseen, että aikuiset ihmiset varsinkin niin pystyy ihan itse tekemään niitä päätöksiä siitä omasta kehostaan ja omasta terveydestään. Toki siinä olisi kiva saada jotain tukea. Oli joku toinenkin pointti tähän, mutta se ehkä katosi nyt. No, sä voit tulla takaisin siihen myös, jos se Joo. nousee esille. Ehkä mä voisin tässä välissä sitten, musta se oli hauska, miten siinä, kun oli nämä kaksi erilaista näkökulmaa, tämä kumppani ja tämä hoitohenkilö, ja ne molemmat kysy sulta, että miten sua voisi auttaa. Mm. Ja sitten mulle tuli mieleen, että miten sun mielestä Suomen translakia tai sukupuolen korjausprosessia voisi auttaa? Auttaa. Transpoli pitäisi räjäyttää tietenkin taivaan tuuliin. Et sehän on niinku pelkkää niinku höpönpöpön pöppöä koko juttu. Ja siellä on niinku ihmisiä, jotka ei välitä transihmisten hyvinvoinnista millään tavalla. Ja sitten siellä on myös ihmisiä, jotka välittää, mutta ne on autuaan tietämättömiä, kuten esimerkiksi tämä hoitaja, Mm. joka siis, ja mun täytyy siis myös korostaa tässä, että sitähän on näytelty. Sehän on näytelty, se ei ole dokumentti oikeasta tilanteesta. Wow. Ihan vaan, siis niinku, Se oli tosi ihan vaan niinku uskottava. laillisista syistä, että mä en ole niinku salaa kuvannut sitä transpoliprosessia, mitä on uudelleen näytelty. Okei, wow. Joo, eli se on siis hoitajan näyttelijä siinä, mutta joo. Joo, niin näin se pitäisi tehdä. Okei, toi oli ihan yllättävää. Mä en tiedä, että miksi mulla oli jotenkin semmoinen ajatus, että ehkä se johtuu siitä, että nyt Yle Areenassa oli myös tämmöinen Suomen queer-historia-dokkari. Mm. Ja kun mä katsoin sitä, niin siinä oli paljon just tavallaan ton SETAn perustamisesta ja sun muusta. Ja ehkä mä jotenkin ajattelin, että niinku transpoli on myös syntynyt jotenkin tavallaan sen yhteisön toimesta, mutta ei tietenkään varmaan. Koska se on ehkä Ei. tiukemmin kiinni tavallaan terveydenhuollossa ja tavallaan se on ehkä just tavallaan määritetty sellaiseksi portinvartijaksi tai niin kuin. Joo, ehdottomasti. Ja siis todellakin näin. Ja he myös aktiivisesti tekee töitä sen eteen, että he estää meidän yhteiskunnassa kaikki toiset tavat hankkia hoitoja, koska Suomessa on myös ollut lääkäreitä, jotka on määrännyt hormoneja niin kuin ilman transpoliprosessia, koska he on kokenut, että he on seurannut, niin kuin, onko se sitten WHO tai sen World Health Organizationin tavallaan niin kuin lääkärin eettisiä ohjeita siitä, että jos sä koet, että sun oman maan lainsäädäntö on niin kuin epäeettinen, niin sä voit soveltaa niin kuin sun lääkärin oikeutta toimii sun oman moraalin mukaisesti, ja sitten on määrännyt niin transihmisille hormoneita, mutta sitten transpoli on niin kuin lähettänyt, tavallaan estänyt sitten tämmöiset muut toimijat tosi aktiivisesti. Et se on, niin kuin, se on ihan räjäytettävä. Olisiko semmoinen mahdollista, että sinne tulisi töihin enemmän ihmisiä, joita se myös on koskettanut?
No ei, koska mun mielestä transpoli itsessään on rakenne, joka ei palvele millään tavalla transihmisten oikeuksia tai tarpeita. Mm. Mun mielestä sen pitäisi olla täysin itsemääräämisoikeuteen perustuva. Ehkä voisi olla joku tämmöinen, luoda jonkun tämmöisen uuden systeemin transpolin tilalle, joka palvelisi vaikka niin kuin alaikäisiä transhenkilöitä, jossa saisi niin kuin tosi vahvasti transhenkilöiltä tukea. Ja sitten voisi niin kuin pohtia näitä asioita, mutta mun mielestä pitäisi olla mahdollista, että aikuinen henkilö menee lääkärille ja sanoo, että mä haluan hormonit, ja lääkäri sanoo, että okei, keskustellaan puoli tuntia sun tarpeista ja sun fiiliksistä, ja Mm. sitten saisi sen reseptin niin kuin ihan mihin tahansa muuhunkin tavallaan Mm. tarpeeseen. Niin, kyllä, joo. Ähm, joo, niin mun tuli mieleen vaan myös, että tiedätkö sä, että onko jossain muualla tai jossain muualla maailmassa tämä asia jotenkin paremmin? Tai jos on jotain malleja, joita voitaisiin soveltaa Suomessa. Mun käsittääkseni Pohjoismaissa on tosi samantyyppiset systeemit kuin Suomessakin. Mä tiedän esimerkiksi, no täällä Suomessahan mulla kestää 4-5 vuotta, että mä saan kaikki hoidot, mitä mä tarviin, mikä on siis ihan käsittämätön hengenvaarallinen asia monelle ihmiselle. Ruotsissa se kestää vielä pidempään, 7-8 vuotta. Mhm. Ähm, ja se ruuhkautuu ja pitenee vaan koko ajan. Sitten mä tiedän esimerkiksi Jenkeissä, missä siis koko sairaanhoitosysteemi on siis ihan hirveä tietenkin, mutta siellä esimerkiksi voit mennä vaan lääkärille, joka määrää sulle niin kuin hormonit, mutta mä en sitten tiedä, miten se menee tavallaan niiden vakuutusten ja muiden kanssa. Mutta sitten on olemassa niin kuin paikkoja maailmassa, missä se on tehty tosi eri tavalla. Mä en ole mitenkään asiantuntija Joo. siinä. Joo. No sitten ehkä kysymys niin kuin tämän teoksen yleisöstä, että onko sä miettinyt, että kenelle sä oot halunnut tehdä tämän tai ketä sä yrität saavuttaa tällä teoksella. Ja sitten sä mainitsit No. niistä keskusteluista, niin minkälaisia keskusteluissa toivoisit, että tämä teos herättää? No kyllä mä näen, että tämä teos on tehty nimenomaan sellaisille ihmisille, joille tämä ei ole tuttu aihe, eli vaikka trans- ja queer-yhteisöiden niin kuin ulkopuolella oleville ihmisille, ja sitten mun mielestä se, että se näkyy tämän festarin ja tämän niin kuin museon tavallaan puitteissa, niin toimii siinä tosi hyvin, että se voi saavuttaa jonkin niin kuin laajemman yleisön, koska jos miettii vaikka mun aikaisempia lyhäreitä, jotka on kiertänyt festareitakin, niin ne usein kuratoidaan johonkin semmoiseen niin kuin queer eye tai joku tämmöinen, niin kuin, että sit sillä on tosi spesifi niin kuin queer-yleisö. Mä toivoisin, että tässä tapauksessa se ei ole niin. Ja kyllä mä niin kuin toivoisin, että se herättäisi jotain keskustelua yleisesti siitä, että miten kammottavasti transihmisiä kohdellaan Suomessa ja että olisiko jotain muita vaihtoehtoja. Ja mä uskon vakaasti siihen, että transpoli tulee tuhoutumaan jossain vaiheessa. Että se ei niinku tavallaan, että jossain vaiheessa historiaa me nähdään, että miten karseeta se on, että se rinnastetaan johonkin niinku, Mm. no, eheytyshoitoihin tai johonkin muuhun ehkä. Mm. Ja kyllä nyt jo, että keväällähän tätä lainsäädäntöä muutettu jotenkin sillä, että esimerkiksi se pakkosterilointi poistettiin, joka jo nyt tässä lyhyessä ajassa näyttäytyy niin kuin tollaisena asiana, että se tuntuu ihan järjettömältä, niin kuin, että Yeah, näin on yeah. toiminut. Mm. Ja samoin se tavallaan, mikä siellä oli vielä ennen viime kevättä, että sun täytyy vuosi niin kuin larpata sitä sun tavallaan sukupuolta ennen kuin sä saat sen virallisesti muutettua, mikä aiheuttaa silleen todella paljon vaikeita tilanteita. Että sulla vaikka jos sä oot transmies ja sit sä näytät mieheltä, ja sut luetaan mieheksi, sit sun passissa onkin se N, ja sitten ihmiset joutuu semmoisiin todella kiusallisiin tilanteisiin, vaikka matkustaessa tai muualla, Mm. sen takia, että sun pitää nyt vuosi testata tätä sun sukupuolta ennen kuin sä saat sen virallisesti vaihdettua, mikä on siis ihan naurettava juttu. Että kyllä se niin on jo muuttunut tuon translain uudistuksen myötä, mutta se uudistus ei vaikuttanut millään tavalla näihin hoitojen saamiseen, että se on edelleen sen niin kuin portinvartijasysteemin takana. Niin, aivan, joo. Toivottavasti se tulee uudistumaan pian. Joo, jep. Tota, sitten
mulla on tämmöinen viimeinen juttu vaan, että onko sulla jotain, mitä sä haluaisit lisätä tai mistä me ei puhuttu ja sä pidät tärkeänä tämän teoksen kohdalla tai Mm. jotain, mitä mä en huomannut kysyä. Mm. No ei varmaan. Ei varmaan. Mä uskon siihen, että se puhuu niin kuin puolestaan se teos. Se näyttää, niin kuin se on niin todellisuudessa kiinni, että siinä ei ole mitään ihmeellistä. Niin, joo, se on kyllä ihan totta. Mm. Tota, no mulla tuli vielä yksi kysymys, Joo. että kun sä sanoit, että sanoitko sä, että sä olet 4 vuotta nyt niin kuin käynyt prosessia, Nyt niin, 3 vuotta, niin 3. kohta 3 vuotta. Ja sitten Joo, tulee vielä menee ainakin 1,5. joo, niin onko se kuvannut sen koko ajan, että onko se tavallaan, onko se alkanut jo sieltä alusta asti? Joo. Joo, okei. Eli Joo. pitkä projekti tulee olla, ja varsinkin niin kuin, jos olet tekemässä myös pitkää leffaa, niin tota, siinä on varmaan oma urakkansa käydä sitä matskua. Joo. Joo, kyllä, mutta toki se pitkä leffa on tosi erilainen, kun mä en tee sitä itse, vaan mulla on niinku kuvaaja ja tuotantoyhtiö ja Mm, niin, sille eri tuki, ja mä en itse vaikka tule käymään sitä materiaalia läpi, vaan mulla on leikkaaja siinä ja näin. okei. Mutta kyllä se tulee olla mielenkiintoista, kun dokumentoi tuommoisia pitkiä keskusteluita, ja sitten ne on niinku pitkiä pätkiä, tai siis uudelleen näyttelee niitä. Mm, Mikä myös muuten oli tosi mielenkiintoista, kun mä en ole mikään näyttelijä. Mutta joo. aivan, joo. No, mutta ihan uskottavasti ainakin meni, mitä mä näin. Että... Niin, kyllä kaikki on sanonut, jotka sen on nähnyt, että ne on ihan luullut, että se on ihan aito. Joo, Vai joo. joku salainen näyttelijän taito. Mutta toisaalta mä oon siis itse käynyt ne kohtaukset läpi ja Mm, sitten sen pohjalta kirjoittanut ne. Ja niin, sitten se on aika helppo niin kuin mm, tavallaan vaan tehdä se sama, minkä mä oon jo kerran tehnyt. niin kyllä. Joo, hyvä. No, mutta Joo, mä kiitän nyt ja ää, kiitos.